No niin, täällä ollaan taas, kun taas vähän nää lähetysaikatauluja pelataan signaalista tänään eteenpäin. Kuitenkin Halloweenin jälkeen. Se ei törkeen pitkä peli ole, että katsoo nyt. En usko, että tänään saadaan sitä valmiiksi, mutta niin kuin aika pian varmastikin. Pieni soundchecki tässä välissä. Sairaalassa. Viimeksi me löydettiin haulikko, mikä taas niinku metapelillisesti varmasti niinku kannattaa niinku säästää johonkin vähän tärkeämpään tilanteeseen. Mä en tiedä mitä tälle pitäisi tehdä, mutta mä luulisin, että se tarvii johonkin pisteen. Tää kätevämpi, koska tarkempi niin kun näköjään hiirellä pelata mä. Ainakin aimi on aina helpompi. Blank card to begin print. Okei, elikkä blank key. Okei, tää printtaa avaimia meille. Card PC officer. Eli mun varmaan tarvitsisi printata uusi kortti tohon noin niin hissiin, että pääsisi eteenpäin. Pitäisikö mulla olla musta paita mieluummin kuin keltainen? Mitäs ja Rami? No mitäs Jarppaliini? Mitäs muuta pyhäinpäivällä tekisikään kuin pelaisi kauhupelejä? Käsi, pääkallo. Siinä kortti hautautuneena tuohon. Kudokseen näköjään. Erilaisia esineitä röntgenlaitteessa. Kuten aina, mä olen mies, jolle ei koskaan tapahdu mitään. Näinhän se itse asiassa niin kuin laulussakin sanotaan, että kyllä, näin se elämä voi mennä. Se on tietysti ihan hyvä, että aina tarvitsee tapahtua hirveästi. Noni. Tsekkasin vaan, että toi chatti toimii. Tässä, miten mä nyt saisin tän tuolta noin esineet. Aha. Haa.
kuvia. Tuonhan kortin periaatteessa kai voisi. Voisi monistaa noilla ohjeilla. Otin ruutukaappauksen tosta noin, niin. Itse itselleni. Kun on retropeli, kun pitää itse pitää muistiinpanoja. Tämähän on hauska, tää on itse asiassa tästä saa LCD-näytöltä näyttämään tän koko pelin, missä se olikaan. Graphics. CRT-mode. CRT, ei LCD, vaan CRT-monitorilla tässä saa tän pelin näyttämään, jos haluaa. Pelataan nyt pikselipelinä kuitenkin tätä näin. Täällä taitaa olla jotain muuta. Okei, partio tuolla. Partio vai zombi, kyberneettinen zombi. Kaksi haulikon ammusta. Lakaa. Joo, tosiaan niin mä striimaan usein multistreamin kautta. Eli Streamlabsi multistriimaa tän niin kuin kaikkiin kolmeen palveluun. YouTube, Twitch, Facebook. Ja se tosiaan niin kuin, kun ne käy signaali jenkkien kautta, niin välillä tää vaan tosi pahasti tulee jäljessä. Et sitten täytyy bufferoida ja muuta sellaista. Ah, sieltä tuli lisää zombeja. Joo, mutta sitä on, tota on ihmetellyt tuon Streamlabsin, niin Streamlabsin toimintaa tosiaan. Siis se Streamlabs on siis palvelu. Et miten ihmeessä ne ei onnistu saamaan niinku tätä, kun tästä joutuu maksamaan tästä multistream-palvelusta taas kerran, se ei ole ilmanen. Niin luulis, että pystyy niinku ilman järjetöntä lagia, mutta mulla on aina välillä niinku tää. Twitchissä kertoo tosta siirtolinopeudesta, että on niinku epävakaa välillä tää. Itelle katsoin toisella koneella katsoo, niin pätkii välillä tää lähetys. Epävakaa sanoo tämä näin. Asialle ei valitettavasti hirveesti voi mitään. Et mä voisin tietysti omalta koneelta striimata pelkästään yhteen palveluun ja se olisi todennäköisesti Twitch sitten. Mut sitten siinä on se ongelma, että ei ole välttämättä niinku yhtä isoa yleisöä, että tää on taas niinku puu ja kuoren välissä ollaan vähän niinku täällä näin. Mitäs tässä on? Lisää tutkittavaa. Tää on vähän ikävä. Mä uskoin nimittäin, että voisin päästä tosta tappelematta ohi. Tässä on nyt se ongelma vaan, että kun nää herää henkiin aina jonkin ajan kuluttua, niin autoinjektori. Videokasetti. Okei, tää on sen pilotin muistiinpanoja.
autoinjektori löytyy kyllä. Mun tasku täynnä. Tehdään kaikki hyvät aseet myöhempään. Kirurgia. Sword. Aina on näitä ongelmia taas. Ratkaisua. Kuvioita. Tätä putsleja. Kaappaus tästä näin, niin kirjataan itselle tänne noita muistiinpanoja. Siinä on selkeästi merkkejä ja numeroita. Jaha. South Corridorissa oli toi yksi tyyppi. Siitä täytyisi mennä läpi. S-Lock tai joku vastaava. Mitäs täällä on? West Corridor on tossa no. Pumppu. Oikein tehnyt mieli nyt tuo tapella. Ja suoraan syliin. Okei, jos tähtäisin nyt ihan oikeeseen sua. Niin mä en yhtään tajunnut, että se on tietysti siinä, mihin mä oon jättänyt se, että se on nollaantunut. Nyt ollaan paremmassa kunnossa. Pump runkiin, kyllä kiitos. Tää on tapahtunut jonkinlainen ikävä onnettomuus. Siinä on varmaan lääkintälaite. Socket French handle. Repair spray on tossa. Store roomissa.
Ah, kiitos vaan. Huoneen kortti. Tuli mulle signaali, että jotain oli tapahtunut. Jotain oli tapahtunut ehkä niin kuin Fasen tai Twitchin puolella, mutta mä en tiedä, että kuka liittyy mukaan. Tässä on varmaan vielä pitäisi noita botteja säädellä sillä, että niin kuin tää heti löisi ruutuun, kun joku kirjautuu tai rupeaa tykkäämään. Kiitos kuitenkin. Taas näitä näin niinku lakiongelmia tämän palvelun kanssa, että nää ei vaan suostu niinku jostain syystä, niin toimimaan. Mikä on vähän tietysti sääli, mutta asia on vaan niin. Kansainvälisissä yhteyksissä tota noin häikkää tai jotain. Joo, no mä kiitän sitten, kun se viesti tulee tohon noin mulle ruutuun. A:sta B:hen ja C:stä A:han. Okei, A:sta B:hen, B:stä C:hen. Tää varmaan lähtee näin. Meistä siihen. Sitten A:sta B:hen. Kaikki vedet on tuolla oikealla puolella. Tää keskimmäinen on tyhjä. Noniin, nyt se tuli vihreä valo. Aa,
täällä laskee veden pinta radikaalisti. Siellä näkyy jotain kuivaa maata. Joo, täytettiin suunnilleen tehdä ohjeiden mukaan. Tuossa on reikiä muuten samalla tavalla kuin siinä yhdessä kortissa. Repair patchi. Pohjoisessa on yksi tyyppi. Tästä pääsee ylös. Tutkijat täällä hetken aikaa. Viisi luotia jää. Plänkkii, toimme tarvitaan. Näin. Eli tänne pistetään kaikki turhat. Itseasiassa tuossa oli kyllä tallennuspiste, että mä taidan tallentaa ihan vaan varmuuden välttämiseksi. Aina välillä on käynyt se ongelma, että ei tallentanut, niin sitten niin ylläri pylläri joutuu pelaamaan pidempään aikaa sitten. Päästä samaan tilanteeseen sitten. Saa taktikoida tässä pelissä vähän. Sen takia pidän kiirettä, kun noit zombiet saattaa niinku kierrätä uudestaan henkiin, niin plank key me tarvittiin. Näin, nyt me saadaan hissille tehtyä niinku avainkortti. Repair patchit on ihan ok. Että täällä olisi ollut, no niin, ei olisi tarvinnut käydä siellä ylhäällä. Videonauha löydettiin. Jaha. Semmonen rynnäkkö.
Stunrodi oli onneksi mukana parikin kappaletta. Toi oli muuten äärimmäisen hyvä ottaa mukaan ne. Miksi on niissä runkii? Tätä löytyy hirveä kasa näitä avaimia. Tää kyllä hirveen monesti halutaan mennä läpi, jos tuossa on tommonen lössi tuota porukkaa. Aha. Grievance form. Tän voisi avata. Otetaan muuten tää välittömästi. Silleen niinku rip-rap. Revolverin ammuksia. Socket handle. Tää me varmaan tarvittiin. Okei, niin mä tarvin wrenchin vielä kaiken lisäksi. Socket handle. Okei, wrenchi tarvitaan vielä jostain. Näistä varmaan joutuutti ampumaan taas tiensä läpi. Siitä ei pääse mihinkään. Selvä. Tuossa oli se outo lukko, kun pohdittu ton videokasetin, voisi katsoa itse asiassa tässä vaiheessa. Stunprodit on vaan loppu. Tässä on ehkä se ongelma, että... kannattaa pitää etäisyyttä. Itse asiassa käyty edes tota noin, niin koko paikkaa vielä läpi. Olemme taas toisessa paikassa.
näitä avaimia nyt löytyy. Ja heräämme taas täältä. Tiedä, oliks tää välttämättä fiksuun tietää sitten. Sori, mutta mä tarvitsen ton. Toistaiseksi pärjäilen ilmankin. Pause. Täällä haulikammuksia löytyis kyllä. Niin jo, tosiaan toi piti pistää. Ottaa käyttöön. Siinä lääkintätila, jossa oli muun muassa luoteja. Ilmeisesti jos se... pelästyy mun varjoon. Okei, tää on se kaveri. Tää näytti vähän siltä, kun se oli se tyyppi siellä junassa. Huomion tohon noin. Asialle nyt ei voi mitään multistriimatessa, kun Streamlabsi ei ole niin amerikkalainen, niin sitten se ehkä Amerikassa toimisi tosi hyvin se. Multistriimaaminen. Työntää sitten tolleen poispäin näköjään. Tää on vielä ihan normaali toistaiseksi. Ja miekka. Sää yläkerrassa oli puu näissä näin niinku kassakaapissa, tässä on miekka. Sword. Sekoilin kontrolleissa.
lukemaan noita. Tuosta miekasta oli jotain juttua. Noni, se oli keskimmäisellä. Kaksi, seitsemän, kahdeksan, kaksi, kuusi. Neljä, yhdeksän, kahdeksan, kaksi, kuusi. Se on vaan toi. Se on jotain muutakin. Tää on ihan data streamin meidän tämä. Yhdeksän, kuusi, kahdeksan, kolme. Ai niin, siinä on toi, ne on vielä kaiken lisäksi kirjaimina. Täytyy ensiksi muuttaa nämä koodit kirjaimiksi ja vasta sen jälkeen yrittää naputella niitä kassakaappiin. Neljä, yhdeksän, kahdeksan, kaksi, kuusi, HK, jotain, sotkua, NR. Se ei varmaan ole toimiva. Epäin, että tässä on niin kuin... Mitäs näillä kirjaimilla pärjät? S, Z, S, A. Z. Kaikista väsyttävin vaihtoehto. Käydään kaikki vaihtoehdot läpi tässä näin. R. Kasi on tommonen sekasotku. Kolmonen on kai B.
Sanoisin, että tässä on kaksi koodia, mikä ei, missä ei ole tuota sekasotkua. Niin niitä voisi kokeilla. ZS. A. Z. E. Ei ollut se. K. N. E. N. S. Enter ei ole sekään. Asian toisi olisi varmaan H. Tuo on itse asiassa ykkönen. Tässä näin. Yksi sitten B. OK. B. N. R. E. Haa! Tää onkin pulmallisempi juttu. Ilmeisesti käsittänyt vaan väärin ton nyt. Okei, elikkä... Sport. Yks, kaks, seitsemän, jossain pitäisi ilmeisesti niinku olla nää saatavilla näyttöjä. Näihin eri tunnuksiin riittyvät tosiaan nää koodit. Tai siis taajuudet. Mä missannut sen vai miten on käynyt, mulla ei ole, meni viimeksikin kokeilemalla vaan. Mielestäni mä oon kattonut kuitenkin ton paikan.
Mielestäni mä oon 2 kertaa tän saman niin kuin paperin niin kuin jostain syystä nähnyt. Hyvällä säkällähän ne muuttuu ne taajuudet myöskin niin kuin pelistä toiseen. Toimista, missä joutuu arvaamaan se. Se ei todennäköisesti A, K, R, jotain ja B. Eli 8. Mitä Z ja K on välissä? Ei oo mitään. A, K, R. Okei, se oli F. Meni kyllä puoliksi arvaan. Mä oon varmaan saattanut ehkä missata jonkun dokumentin. Jaha, irtosilma. Sitä siellä tässä kaivattiinkin. Eidetic module. Ah, okei. Täytyy tyhjentää taskuja sitten. Jossain vaiheessa henki.
Edelleenkin toivon alkuva jostain syystä mukana. Polttohuoneen avain. Nurse Station. Vai se kyllä olisi hyvä käydä tallentamassa. Jäi nimittäin viimeksi tekemättä. Silmällä tekemään. Eli sillä voi niinku tallentaa periaatteessa varmaan. Eidetic module. Siellä. Siellä on ruumishuone ja varmaan se polttopaikka on muuten siinä heti niinku krematorio siinä vieressä. Se on pohjoiskäytävä. Tää oli tää paikka. Termiitti soihtu. Tai kärtsäämässä. B. Asiakortti. Aika kestävä. Katsotaas nyt. Jokin verran on vinkkejä.
Olisikohan tää pitäis ratkaista? No, tuurilla ne valtamerilaivatkin seilaa. Niin sen te pitäis sen kuvio varmaan saada niinku muistuttamaan tota... CO2 on. Ja vähän. Jos mä tulkitsen tätä nyt millään tavalla oikein. Ja nyt se ajo aikaisemmin päättyy. Taisi mennä ihan kohtuullisen hyvin, eli kaasua lisää. Happea lisää. Palaminen tarvitsee happea. Se on ihan tapissa. Väärään suuntaan. Ei osaa sanoa. Nyt aletaan olla lähellä. Tulinen avain. Mä en kyllä tiedä, mihin näitä kaikkia avaimia pitäisi käyttää, mutta... Eikö niin oo, siinä oli siinä yhdessä ovessa oli hirveä kasa niin kuin näitä avaimia, mitä tarvii. Toi on hoidettu, toi on katsottu. X-raystä saatiin vinkki. Mutta ei oikeastaan muuta. Tossa oli lukko, mikä piti avata.
Examination roomiin. Magneettikortti. Mulla on 5 korttia tällä hetkellä. Examination roomi olisi nyt tossa. Kuka mä tallentaa? Sitten. Tota meillä on muuten resepsuunnissa vielä käytetty. Joo, tää oli ihan hyvä reissu, vietiin noi esineet tonne, niin. Joo. Tervi meno. Tää varmaan viimeiseksi muuten pitää pistää. Plankki. Tätä meillä on vielä käytetty siis. Sitten. Siinä oli se yksi kuvio. Pistän tuohon toiselle ruudulle. Elikkä tuossa vasemmalla on toi kulma. Me joudun kattoon tätä näin vähän eri kuvakulmasta jo. Noin suunnilleen.
Exam roomin avain meillä on. Sitten on alhaalla oli se. Receptionissa tällä hetkellä. Kuvittelisin ainakin, että mä oon nyt tehnyt oikein avaimen tuolla laitteella. Keltaisella toi yksi ovi tossa noin. Noniin, okei, tää oli se mihin pääsi. Noniin. 10 mm soketti. Hetkinen. Et saa tehtyä, craftattyä niinku itselleen parempia parannusvälineitä, jos ne yhdistää niinku vähän noita. Pitäis mennä käydä siellä alakerrassa vielä. Taas tässä on nyt mennyt sen verran aikaa, että ne alkaa heräillä henkiin taas. Ehkä muuten tulee ekstra kakkaa. Tää oli väärä paikka. Tuoks sitten päin. Tässä toi autoinjektori muuten tekis. Kun se on ekvipattuna, niin
jos mä kuolen, niin se pelastaa mut automaattisesti. Paitsi toi on nyt niin arvokas, tota ei varmaan kannata nyt käyttää edes. Elikkäs, näitä pystyy yhdistelemään. Niin tää on välitön. Tää Ripper Spray plussa. Se on vaan keskimääräisen määrän vahinkoa tuo. Takaisin. East Corridorista pitäisi päästä waiting roomiin. Vai ikävä. Totuuden hetki toimi. Tallennuspaikka. Tästä pääsee hyppäämään ja muoteja nyt tulee enemmänkin. Haulikon ammuksiakin.
mitään. Kiitos Päivi Salonen oli tykännyt, niin kiitos vaan. Mä en nähnyt tosiaan kuka on tykännyt. Irti niistä. Tää lepäili hetken aikaa. Oh no. Ei selkää. Tää näin jostain syystä ota tuota tähtäykseen. Nyt se keräilee. Mitä kun sen kaverit on vieressä? Pitäis jotenkin edestäkin päästä.
Ai. Tää ei ollut onnistunut pomotappelu nyt sitten yhtään. Jo alkoi näyttää siltä, että pomotappelu tulossa. Ei saa mennä lähelle. In your face. This space intention left blank. Aha. Adler. A visitor. Tervetuloa tukikohtaan. Kiitos vaan. Voidaan sanoa, että huono aika.
epäilyttävää. No niin, arvasi. You shouldn't have returned. Ai, se on aikaisemminkin ollut täällä. Se olikin seinä. Epäilyttävää. Siinä on jotain muitakin heitetty. Insinööritason ongelma ratkaisua. Toi on hyödyllinen. Niin nyt tää palauttaa tosi paljon taas terveyttä. Plussa, minkä voi tehdä yhdistelmällä näitä, niin sitten palauttaa niinku kerralla keskimäärin. Kerrallaan. Tuosta mä en tiedä mikä toi on. Revolveria ei vielä löytynyt. Tässä oli siellä yläkerrassa, mutta mä en tiedä olisiko se jotenkin saanut sieltä mukaan itselle. Ilmeisesti tää niin kun oikealla puolella oleva
kuvajainen, niin sen pitäisi vaikuttaa siihen, että miten mä itse asiassa, minkälainen loppu tulee pelissä. Eli sen tasan tarkkaan, miten sä oot pelannut peliä, niin vaikuttaa siihen, minkälainen loppu tulee. Mikä sekin on ihan mielenkiintoinen ajatus tietysti. Pari pätsejä on ihan ok, mutta ne ok määrä. Ei välttämättä. Okei. Okei. Miten nyt tästä pääsee? Jos nyt portaa tai tikkaat alas. Elikkäs kuvittelisin, että meidän tää täytyisi ratkaista tää. Moottorista täytyisi saada käyttöön, mutta näköjään. Fuse. Eli tästä puuttuu sulakkeita. Sulakkeiden asettelutehtävä. Täällä on heitetty niitä vähän enemmänkin tonne. Mikäs tää? Postbox key. Silent Hillissä. Tulee revolveria, ammuksen tulee revolveria. Se oli, revolveri oli siellä ylhäällä. Tietysti suihkussa ja hirveä kasa noita. Pääsin ohi. Voi kiva. Tossa tarvii taskulampun ihan selkeästi. Tuolla on jotain cleaning roomissa. Nää on jotain tuolla vasemmalla ylhäällä. Tämä Starling that shall named. Okei, ovet ei aukene, jos ei ole valoa.
Flashlight module. Adlerilta sais. Sillä on 8. kerroksessa huoneen. Tunnemmekin tämän tyypin. Ei tuntunut kovinkaan mukavalta. Ja se taisi olla toinen. Tuonne etelään niinku veri tota noin niinku vana. Termiitti soidulla paiskasin tota. Tääkin on oikein kätevä muuten. Hirveetä luotien tuhlausta. Dormi. Miksi teit niin? Eihän tyhmästi tee. Vasemmalla ainakin repair patchi jotain vinkkejä. Fuse. No tässä on aikaa lukea. Odotakaa siinä rauhassa. Se device liberation. Niin, elikkä... Sulakkeet piti uusi. Onks täällä mitään muuta?
Tuo näyttää hissiltä. Shuttergate handle. Okei, eli tästä edes pääsen niinku välttämättä mihinkään. Tää näyttää pomotappelulta. Pohjoinen. Shuttergate, piano hallway. Niin toi oli se piano. Autoinjektori olisi tosi kätevä kyllä. Mä en vaan haluaisi. Ammukset alkaa muuten loppua. Toi lamppu löytyis. Tää nyt jätti mut näin aikaisin tänne. Mä olin menossa alaspäin, sitten mä siellä oli reikä, mihin mä pomppasin. Pitkään tässä joutuu kulkemaan tässä kohtaa, niin kuin ennen kuin löytyy tallennuspaikka. Sulakkeita etsimässä. Tää oli kutone. Tästä pääsee seiskaan. Okei, unlocks to other side. Okei. Tää vaatii sen postiavaimen. Kävinköhän mä nää kaikki läpi? Okei. Okay. 12 millistä aamusta ne löytyy aika kivasti. Angry Note. Pianoruumi olisi seuraava paikka, mihin pitäisi mennä. Tosta mä lähdin seikkailemaan itsestä tonne alas, jo nyt mä muistan. Käydään nyt tallentamassa.
todella rajallinen määrä, nimittäin inventaariotilaa tässä pelissä. Flashlight module tarvittiin. Repair patchia taas. Repair bay, no nyt se vaati sen valon. Okei, näitä ei pysty availemaan tässä. Workshop key. No tästä ei päässyt. Pääsee alas kuitenkin, noin. Nähtiin tää sivu. Jälkianimaatio. Välianimaatio siis. Stardorm. Missähän täällä olisi tallennuspiste? Tuolla oli se mikä piti tuota noin kerätä. Tulppaa.
Okei, ja tuolla näkyy vasemmalla ylhäällä itse asiassa. Tää näin tää. Mulla on yhtään tyhjää paikkaa. Sen pitää sen ison tyypin ohi pitäisi mennä ja sitten niinku... Spray löytyy tosta noin, se on ihan hyvä ammuksia. Mä en mitenkään saa sitä repair sprayta mukaan, en saa. Jolo. Tässä oli tää iso tyyppi. Mä vaan menen lujat. No niin, nyt päästään tallentamaan. Oltiin vitosessa. Ei kun kasissa. Hyvä homma. Meinasin lähteä tallentamatta. Perusvirhe. Ei kannata tehdä. Hissin kun saa korjattua, niin sitten pääsee matkustelemaan. Loppu se on. Elikkä mulla on yksi tota sulake. Kohan mun pitäisi saada tästä 800 ja 230. Niin joo, eli tää on yksinkertainen matemaattinen tehtävä, eli tohon niinku 800 tää kestää, tää sulake, ja tää kestää 230. Sähkömies ole. No, ei toimina.
Nyt se laski. Noni. Nyt toimii moottori. Okei, eli tästä ei pysty nousemaan kyytiin. Pistolitermiittiä. Sitä täytyy alempaan nousta kyytiin, okei. Reivit menossa. 32. Ei ihmekään, että pianohuone on vähän niinku kielletty paikka, jos siellä on reivit. Erilainen pomotappu. Niinpä tietysti. Niin se Star on varmaan toi, mikä vahtii tota. Missi on päällä, mutta... Auto-injektori on ihan jees. Nämä. Täällä ruumissa on lautu.
Suoraan veitseen juoksit sitten. Mutta ei välttämättä ole millään... siinä on tämmönen hissi. Tääkin on saksalainen keksintö muuten. Onks mulla workshopin avainta? Tänne ei kannattanut mennä ennen kuin on valoa. Workshopista saattaisi löytyä Protector Office. Tuo muuten on ehkä se, mihin me ollaan menossa. Tää on uusi kerros, Library Hallway. Elikkäs. Tällä ei pääse. Tää on uusi kerros, tää täytyy tutkia. Huoneelta. Library key tarvitaan. Tallennuspaikka olisi kiva löytää. Joo, ei. Tuli seisoja nää tasot tällä hetkellä. Tää on pimeä huone. Voisin vain tallentaa. Okei. Lengi on tuolla 10. planeetta. Se oli auki, se ohi. Okei, toi tuhoa noita lopullisesti nyt tää termiitti. Se on ehkä vähän... Flashlight modula, yes!
Okei. Eagle key. Adleri, okei. Mukava mies. Okei, tänne ei. Adlerin makuuhuoneeseen ei vielä pääse. Siellä saattaisi olla ehkä jotain raskauttavia todisteita. Myynyt nää suurille muinaisille tai jotain. Okei, Mineshaft Access. Administratorin avain tarvittiin tohon noin. Pääsimme tänne näin. Pääsimme tallentamaan jopa. Hetken aikaa huolestutti tuossa noin, että mä en pääse tallentamaan. Elikkäs siinä pianohuoneessa oli joku putsle, mikä piti yksinkertaisesti selvittää. Paitsi nyt mä pääsin paikkoihin, mitkä oli pimeänä. Repair Bay oli pimeänä. Täällä on taas näitä tavaroita, mitä tarvis löytää. Se oli se valo. Okei, niin ne on valoherkki. Ai, tossa tuli jo yksi pääsi nousemaan. Weapon case, oli kaikkee kivaa. Shooting range. Tänne haluan mennä. Aha, pitkä kävelymatka taas. Tyhjentään taskut. Liikaa terveystuotteita mukana.
oikeasti itse asiassa seuraavaksi. Haetaan ne aseet sieltä. Tämäkin oli vaan optiota. Täskulampuja ei tarvinnut olla jatkuvasti päällä. Siinä on lukko. No tietysti kaikki on lukossa. Missäs muualla oli pimeä huone? Heräilee henkiin takaisin, kun juoksentelee ympärinsä. Aikaa kuluu. Weapon case. Vaan kannattaa mennä aika kevyellä ja tosiaan niinku se pitäis se piano juttu itse asiassa selvittää. Niin Protectory Office, se oli kans pimeänä. Toi on kai auki nyt. Seiskaan. Katsotaas nyt.
ei ole täydessä paniikissa, niin tää toimii ihan hyvin, tää pistooli. Island key. Mikähän tää? Kolibri. Okei, management office oli se, missä oli reivit. Joku niistä on real, no oikein. Feedback loop. Kontrollisignaalista niinku... arvasi. Shuttergate handle. Ei. Tuo on aika nopea. Nyt meni taas tosi huonosti, mutta... Hunter's Key ja Island Key. Arvasin, että se pianohuoneen arvotus on se, että se pitäisi paljastaa ensiksi sen niin kuin... kontrollisignaalin lukittautumalla ja sitten pystyi hoidella se alkuperäinen. Okei, nyt onnistuu. Island key. Haa. Workshop key löytyi. Erinomaista. Tähän on meni ku... Noniin. Käytin pylvästä skilpenä ja... hei, tää on ase. Varmaan aselaatikko. Oi. Strong knockback. Eli tommonen aivan hirvee isokaliberinen revolveri. Noni, erinomasta.
jätetään sekin pois. Pitäisi löytää näitä avaimia. Mitäs mulla itse asiassa on tällä hetkellä? Ei mulla täällä yhtään mitään olla. Ja sarja löytyy. Kränkkiä ei ole. Et sais sen nostettua se pianohuoneen. Adlerin makuuhuoneessa ei olla käyty. Ah, niin se oli ykkönen. Joo. Elikkä... Tossa ei olla käyty. Nyt toi näytti olevan vähän tota noin pimeänä. Mä en taas muista tallensin, kun mä nyt tallennan varmuuden vuoksi. Tää on tämmöstä edestakaisin juoksentelua ja tallentelua. Näin mä. Toi päätti herätä henkiin. Side dorm. Täällä meillä on varmaan käyty vielä. Mukamas. No joo, toi oli tyhmä idea. Ai, se on tommonen L-muotoinen ja siellä on paljon porukkaa niinku sivussa. Tiedässä toisessa pelissä sanottiin, että älä nyt viimeessä pistä riskeerää, jos on joku hieno juttu mitä haluais, mutta... Ei oo mitään.
nyt toi ovi, mitä mä en oo muuten kattonut myöskään. Shuttlegate handle. Falkkeri. Niin tää on niinku varajohtaja ollut täällä. 250 senttiä, iso tyyppi. No niitä isoja tyyppejä. Aa. Katos vaan. Kätevä antoi tossa äsken. Workshop ja shutteri. Workshoppi oli tossa. Yksi kerros ylöspäin. Eikö tää on dining room? Täällä library key. Okei, mikä oli workshopi sitten? Eikö tää oli ennenkin? En mä tiedä, miten nää kerrokset menee. Se on yksi ylempi, eli se on vitonen. Ei mennä äsken avata tota noin sen takia. Ahaa. Lisää putsleja. Kyllä kiitos. Fetish object, eli sillä oli se sängyssä olevalla tää pöllöboksi.
Radio transmitter. Mutta puuttuu edelleen jotain. Juurikin tämä paikka. Ah, tää oli tallennuspiste. Noni. Pienohuoneessa näköjään pysty tallentamaan. Niin nyt mulla on olki sitten. Saiskohan sillä sen boksin auki? Turvaksi mukaan. Kävelemään täältä pois. Tämä on täällä vitosessa toistaiseksi. Tarkoituksella pelaa vähän varovaisemmin nyt, elikkä yksi kerros alaspäin ja sitten siinä on ovi, mitä ei ole kokeiltu vielä.
Okei, tänne pääsi. Joo, joku ei ole tykännyt musiikista. Joo, sitten tosta pystyisi joko kiertämään tai sitten menemään alakautta ja hissillä ylös. Ehkä mä menen alakautta ja hissillä ylös sitten. Vaati vielä. Joka tapauksessa kiertämistä, mutta tää on ihan tuttu seutua niin sanotusti. Se ei ole tullut kyllä edes takaisin juoksentelemaan. Okei, eli täytyy ensiksi korjata se kasetti. Mulla olisi ollut sitä teippiä ylhäällä. Tää oli toimisto. Joo, tää oli väärä suunta. Pianohuoneen ohi tosiaan kuljetaan aika paljon, mutta... Mietin, että sitä tai teippiä tarvitaan johonkin tärkeeseen juttuun. Noin. Nyt se kasetti toimii. Vahva ehkä. Taas etenen aika kevyesti. Koska mä en pysty käyttämään liikaa ammuksia, jos mulla niitä ei ole. Tää on tämmönen äärimmäisen normaali taktiikka. Kasko toi vastustaja jotenkin. Saatto pukata, ne on joskus jää tulee seinän. Tää on library. Tää dining room. Tää on workshop. Tällä on vaan tota yhtä. Kyllä jossain vaiheessa herää.
142. Tää on tosin copyrightattua musiikkia, kuvittelisin, että... Musiikin ihmeitä. Okei, tarpeeksi copyrightattua musiikkia. YouTube on kuitenkin raivona tosta taas. Niin, Hummingbird Key. Mitäs me ei olla? Briefing roomissa ehkä joku arvotus. Library key on Adlerin bedroomiin, ei pitäisi päästä. Ja viimeisenä sitten mineshaftiin, se on luultavasti se kaveri viety kaivoksiin. Suola kaivoksiin vaan. Täällä Island Baiting, Rolling Shutter Gate, nää on se, se on kasikerros, mikä pitää niinku tosiaan selvittää vielä. Tuossa taisi olla tuo tallennustila. Toimi tähän. Ei olekaan tallennustila, vaan kolibri. Kestää luoteja. Keep an eye on Adler. He's hiding something from us. Arvasin. Ainakin siinä vaiheessa, kun se tönäs mut alas hissikuilusta. Taas tätä. Täällä on taas niinku reivit menossa. Usko tänne.
yksi kaikki. Key tarvitaan. Ja Eagle Key. Elikkä pianoruumi oli tuossa yläkerrassa. Eiku alakerrassa siis. PC. Eiku yläkerrassa. P7. Pari kertaa mennyt ihan vahingossa niinku oikeaan paikkaan. Mä en tiedä, kertooko se pelistä enemmän kuin... Minusta enemmän kuin pelistä. Taas meinas unohtua tallentaa. Tuo ei vieläkään herännyt henkiä. Tietysti mä en kaipaa sitä, mutta... Mä oon väärässä kerroksessa. Joo. Joo, sieltä tuli. Voisi tiputtaa ja käydä sitten postboxissa. Lamppu niin kuin tippaa ne aina sillä lailla. Periaatteessa mä en tarvitse tätä lamppua enää. Kai. Ja postbox oli ihan ylhäällä. Joo, mä voisin oikeastaan käydä sen hakemassa tässä vaiheessa.
ihan tässä kutosessa. Library key löytyy. Nyt kysymys on se, että onko... Kumpaan kannattaisi mennä ensiksi? Olisiko siinä pomotappelu sen Adlerin huoneessa? Tää on vähän tämmönen Danten helvetti. Tää niinku pelisuunnittelu tässä näin, että... Mennään synkempään ja synkempään. Tosin tää on aika yleinen tota noin niinku... Jalo. Tää jännää siellä libraryssa muuten oo. En kyllä yhtään osaa arvata tässä välissä. Se yksi täytyy varmaan muuten mätellä alas siinä vaiheessa. Tuo kuuli äsken. Ai niin jo, tässä ei ollutkaan muuten. Tää me taidettiin itse asiassa ottaa tuossa äsken. Feedback loop. Tehdään libraryissa pitäisi olla semmoista, mitä mun pitäisi löytää. Ahaa, kirjasto. Alignment error, use manual controls. Se hakis kirjan meille. Tää on vähän niinku apteekissa nykyään.
Tää on ilmeisesti puki tässä questissa. Sen pitäisi nimittäin ottaa se. India-peleissä on aika yleistä, että voi itse asiassa voi pukata jokin asia. Ah niin joo, mun täytyy varmaan... Se ei vaan suostu pysähtymään tuossa ton kirjan kohdalla. Hirveen monta vaihtoehtoa. Saa se yksi vasemmalle. Se menee aina näin ohi. Tää saattaa olla tietysti pukikin.
mulla ei nyt sitä kirjaa on, niin jos ei jostain syystä ota sitä. Mä tänään käynnistää tämän pelin uudestaan tässä vaiheessa. Tosiaan niin. Toi on todennäköisesti pukittava tehtävä tässä pelissä. Joo, Huble Gamesin julkaisema. Eli ei mikään ihan tavallinen niin kuin julkaisija tälle pelille. Joillakin ihmisillä tää ilmeisesti toimii ja toisilla taas ei. Toi tuolla oikealla ylhäällä pitäisi saada. Ja. Ja tämän takia näitä pitäisi tosiaan niin kuin aika kivasti niin aika paljon testata. Ainakin Steamin mukaan joillakin muillakin on tämmönen näin pelin rikkova bugi. Peli rikkova puki eikä sitä ole vieläkään korjattu. Voi kun kiva. Joo, tän saa kyllä. Ekalla kerralla mähän sain tän glitsaamaan sillä, että mä poistun siinä kun se liikkuu.
ei voi mitään. Tää on tota noin niin pelirikkova bugi. Tosiaan niin pelirikkova bugi. Asialle tähän hätään voi oikein mitään muuta kuin että tehdä bugiraportti ja odottaa, että pelintekijät niinku korjaa ton kyseisen putsuleen. Et niin, jos toi unitylä tehty, niin se voi olla ihan skriptausongelma vaan. Mutta hei, ensi viikko, kansallinen peliviikko. Maanantaina tosiaan tulee toi ennakkonäytäntönä tää Mass Effect Infiltratorin läpipelu YouTubessa. Tutkin vielä, että pystyykö sitä striimaamaan Twitchin puolelle, mutta ainakin YouTubessa on se video sitten nähtävissä illalla. Kansallinen peliviikko, joka päivä jotain peliaiheista täällä mun kanavilla. Sen lisäksi ympäri Suomea eri kirjastoilla erilaisia tapahtumia. Kansallinen peliviikko on siis niinku tämmönen suomalainen ilmiö lähtenyt Suomen kirjastojen aloitteesta. Ties kuinka monetta kertaa nyt tällä kertaa. Mutta kiitos katsomisesta. Hyvää illan jatkoa kaikille.